Tervetuloa kuuntelemaan vedonlyönnin täyssumaa. Kuultavana on keskiviikon vihje, jossa ensin kerromme perustelumme päivän 4 pelivalinnalle ja sen jälkeen siirrymme loppujen pelivalintojemme ytimekkäisiin perusteluihin. Kohteessa 21 on pelivalintamme kotijoukkue FC Luftwaffe. FC Luftwaffen kuuluu olla selkeä suosikki jo hieman otettaan menettäneeseen Gestapoon nähden. Kotijoukkueella on huomattavan suuri etu lentokentän kokoisella kotiareenallaan. FC Luftwaffe marssii kentälle jälleen kapteeninsa Himmlerin johdolla. Lisäksi joukkue saa avaukseen pelikielosta kärsineen Köppelsin sekä vankilasta vapautuneen Göringin. Tämän kaksikon korkeat ilmahyökkäykset ovat hermokaasua vierasjoukkueelle. Gestapo saanee avaukseen Afrikasta kovalla siirtosummalla takaisin siirtyvän Erwin Rommelin, mutta hänen pelikunnostaan ei ole varmaa tietoa. Raskaat tappiot Afrikan liigassa ovat kenties jättäneet jälkensä aiemmin niin kettumaiselle piilokärjelle. Varmuudelta Gestapolta ovat sivussa itsemurhan tehneet Heinrich sekä Israelissa surkean kauden jälkeen päivänsä päättänyt Eichmann. Siis ykkönen kohteeseen 21. Kohteessa 25 pelaamme vierasjoukkue AC Irina Milania. AC Irina Milan on aina ollut kova käymään vieraissa ja Milanin tolppien välissä häärää tutusti karvainen Jean-Claude Tuhereau. Jean-Claudehan otti viime pelissä vastaan 4 rangaistuspotkua, jotka annettiin puoliajalla ja kaikki suoraan mahaan. Tuhereau ei siis laske sisään. AC Irina Milan pääsee otteluun parhaalla miehistöllään. Kentälle astelivat muun muassa Pojaa, Paisuu, Panettaa ja myös kosteitakin kausia nähnyt Litichet. Kotijoukkue Assetto Balsamico di Modena ei ole loistanut viime peleissään ja joukkueella on suuria motivaatio-ongelmia. Valmentaja Mussolinilta katosi 2 viikkoa sitten vieraspelissä koko joukkue ja Assetto Balsamico di Modena joutuukin lähtemään otteluun ilman pelaajia. Ei vaan huvita koko liiga, juodaan vaan viinietikkaa ja syödään pastaa, mamma mia, kommentoi manageri Azzetaia di Nonna Carlotta, Gazzetta della Sport-lehdessä. Siis varma kakkonen kohteeseen 25.